No niin, Pekka Jormakka, tiukka taistelu Viitjasia vastaan takana. Siitä tappio voittomaalin laukauksilla. Minkälainen on sun yhteenveto matsista? No, ei me huonosti tänään pelattu. Kyllä me ihan riittävän paljon luotiin maalipaikkaa, mutta tänään se oli taas jostain kumman syystä. No, toisaalta kyllähän Säteri palasi aika huikeen peli, että varmaan nautti niin paljon päästä Suomessa käymään, että pelasi sitten tommosen pelin. Niin, siinä oli tosiaan maalipaikkaa aika paljon. Kaveri puolusti kuitenkin sitä maaliedustaakin aika sitkeästi. No joo, kyllähän ne tukki sen, ihan sen keskustan täysin, että me ei sitten kuitenkaan ihan saatu semmosia siitä maaliedusta huippupaikkaa. Että no, mutta kyllä no, oli meillä riittävästi paikkaa kyllä ratkaista tämän pelin, mutta ei tänään ei onnistunut. Niin, ja näitäkin pelejä nyt väistämättä pitkässä sarjassa aina sitten tulee, että se maalinteko ei aina ole niin helppoa. Niin, no se oli kyllä valitettava, että tänään tuntui, että se on kaikilla nyt aika vaikea se maalin tekeminen. Mullakin oli itsellä huipputontteja läpi ja joo siinä, mutta Säteri veti aina pidemmän korran. No, mutta yksi maali tuli kuitenkin sulle ylivoimalla. Kertaappas vähän sitä maalitilannetta ihan omin sanoin. No se oli siihen, Räkini pelasi hyvin neljän keskelle ja pääsin siitä sitten. Vähän sähläsin sen kiekon kanssa ensin, mutta sitten pääsin ampuun, niin se sattui sitten menemään. No, tässä on nyt sitten vielä sunnuntai viikonloppua edessä, niin pystyykö nyt sitten pyhittämään lepopäivän vai onko huomenna treeni? Ei, kyllä me nyt huilataan, että maanantaina jatketaan sitten harjoituksia ja sitten taas tulevaan viikkoon kohti uusia pelejä. Kiitoksia haastattelusta ja hyvää vapaapäivää. Kiitos.